No itse asiassa oikeastaan kaikkihan lähtee täältä Yhtylästä, mukavasta kerrostalolähiöstä täältä Kiuruvedeltä. Eli täällä hän kasvoi Jukka Keränen, nuori ujo poika, liikunnallinen. Minähän pelasin jalkapalloa ja sitten myöhemmin jääkiekkoa, sählyä, kaikenlaista ja mukavan lapsuuden täällä vietin, mutta aika ujo olin. Ja sitten murrosikäisenä ajattelin, että olisi mukava esimerkiksi tyttöjen kanssakin niin kuin jutella. Silloin tietysti tytöt alkoi vähän jo murrosiassa kiinnostamaan, niin sitten tuntui, että ei oikein uskaltanut. Ja ylipäätään niin kuin ihmisten kanssa kommunikointi oli vähän niin kuin haastavaa ja pelottavaakin. Että olin semmoinen ujonsorttinen luonteeltani. Ja sitten menin Kiuruveden lukiossa, kun opiskelin, niin kakkosluokalla lukiossa menin ilmaisutaidon kurssille. Ajattelin, pelotti tosi paljon mennä sinne, mutta ajattelin, että nyt pitää saada jotakin apuja siihen, että uskaltaisi jutella vapautuneemmin ihmisten kanssa. Ja sitten Heidi Jaatinen piti silloin ilmaisutaitoa Kiuruveden lukiossa ja se tuntui tosi kivalta. Se ilmaisutaito, minä olin ihan liekeissä ja niin kuin tuntui, että uskalsin siellä niin kuin heittäytyä ja se tuntui jopa mukavalta. Niin kuin heti melkein ensimmäisten kertojen jälkeen. Ja sitten Heidi veti silloista, tai nykyäänkin toimii harrastajateatteri Hullu Viima. 94 perustettu teatteriryhmä ja minä menin siihen mukaan. Se oli 95 ja silloin niillä oli semmoinen mukava tapa, että kun tuli uusi näyttelijä, niin se ei mennytkö sivurooliin, vaan päärooliin. Ensimmäinen näytelmä, minkä minä olen, niin kuin missä on näytellyt, niin Anton Tšehovin Platonov, Tšehovin keskeneräinen näytelmä ja nimi rooli. Pikkuhiljaa alkoi itää semmoinen ajatus, että voisiko tämä olla jopa ammatti, että menin Kuopioon. Teatterikurssille olin siellä puoli vuotta, sitten menin Helsingin semmoiselle teatteripajalle ja samaan aikaan hain teatterikouluihin. En päässyt teatterikouluihin, niin hain sitten tuonne, ajattelin, että Viroon opiskelemaan ja meninkin Tartoon opiskelemaan Viron kieltä. Ajattelin, että hain sitten Viljandia ja Tallinnan teatterikouluihin. Sitten tuli vähän semmoinen rehellinen koti-ikävä ja ehkä rupesin miettimään, että minkälaista elämää minä oikeasti haluan elää. Että siellä ehkä Tartossa oli vähän suomalaisilla opiskelijoilla rahoilla pröystäilyä ja jonkin verran alkoholiakin siellä opiskelijat käytti ja ehkä minäkin lajinsa verran, mutta mietin, että minkälaista elämää minä oikeasti haluan elää. Ja sitten alkoi tulla vähän kasvisruokailua siihen elämään mukaan ja joogaa ja muuta. Ja aloin, oli ehkä semmoinen pieni identiteettikriisi, rupesin miettimään, että kuka minä oikeasti olen ja minkälaista elämää haluan aidosti elää. Ja tulin Kiuruvedelle semmoiselle pikku breikille 2000 vuoden alussa tammikuussa ja olin tuossa liikunnanopettajan sijaisena hetken ja sitten saa Helsingistä kivan kämpän sieltä Mannerheimintien pohjoispäästä huhtikuussa 2000 ja sitten hain Helsinkiin teatteri-ilmaisuohjeeksi, olin jo pari kertaa aikaisemmin hakenut ja sitten pääsin sisään ja aloitin teatteri-ilmaisuohjaajan opinnot ja silloin ehkä se prosessi, henkinen prosessi oli käynnissä ja sitten se alkoi niin kuin vahvistumaan siitä niin kuin teatterin kautta, ehkä löysin jollakin tavalla itseni ja itsetunto alkoi vahvistua ja huomasin, että tämä esiintyminen on minun juttu. Ja silloin minä olin menossa niin kuin näyttelijän työtä kohti. Minä ehkä ajattelin, että minusta tulee näyttelijä. Sitten siinä tuli semmoinen sivuhaara Jori A. Kopponen, sen niminen taikuri, joka oli minun semmoinen ensimmäinen taikaoppi-isä, niin opiskeli kans pari vuotta ylemmällä vuosikurssilla teatteri-ilmaisuohjeeksi. Hän veti semmoisen taikakurssin, näkemisen kurssin, opi vähän siellä taikatemppuja. Ja samaan aikaan mulla oli sirkuskuvioita tullut, että jongleerasin ja tein pari akrobatiaa ja koulussakin niitä taitoja opiskeltiin. Ja sen Jorin kurssin jälkeen, taikakurssin jälkeen, se jäi vähän itämään se taikuus. Ja en todellakaan silloin ajatellut, että minusta tulisi taikuria. Mutta sitten kun valmistuin 2004 ja muutin Savonlinnan alueelle, ja ensimmäinen lapsi syntyi sinne 2005 ja asuttiin siellä Savonlinnan alueella, toimin freelancerina. Ja joka puolella oikeastaan opetin, ohjasin, vedin teatteri- ja sirkuskerhoja ja kursseja ja kaikenlaista. Mulla muun muassa 2006 oli 16 työnantaja. Se kertoo, että pirstaleisena oli leipä siinä maailmalla. Ja sitten oli syntynyt 2004 taikuri Alfredo. Se on nyt siellä hyvä. Ja nyt vähän vaikka vielä sekoitetaan näin. Voidaan vielä pläräyttää pakka sekaisin näin. Hyvä. Nyt minä alan kääntämään korttia. Minä pyrin selvittämään, että missä se sinun valitsema kortti on. Ja minä sanon, kun minä tulen kääntämään sen kortin. Eli jos sinä et näe sinun valitsema korttia, et puhu mitään. Ja jos näet sinun valitsema kortin, et puhu mitään.
haastava tehtävä, olet koko ajan hiljaa. Ja minä sanon, kun minä tulen kääntämään sinun valitsemaan korttia, minä käytän sinun maskuliinista energiaa hyväkseni, että löytäisin sen sinun valitsemaan kortin. Älä sano, mutta muistatko sinun valitsemaan kortin? Hyvä. Nyt. Sankarineemme urheilukentällä sosiaalialan opiskelijat järjesti tämmöisen lasten tapahtuman 2004 vuonna ja minun kummitytön Veeran äiti Päivi oli mukana siellä ja se kysyi, että voisitko Jukka tulla sinne esiintymään. Se oli ties tietysti, että minä olin vähän tehnyt taikatemppuja, jongleerausta ja muuta ja minä, että joo, totta kai voin tulla ja sitten menin sinne ja ajattelin, että mikähän hahmo se olisi ja ajattelin, että voisi olla vaikka tämmöinen italialaistyyppinen hahmo Alberto ja sitten menin hulluviiman sinne harrastajateatteriryhmän pukuvarastoon Tainan kanssa, puvustajan kanssa ja sieltä katsottiin sopivat vaatteet mulle ja sitten minä silleen murtain suomea puhuin ja tein jongleerausta ja taikatemppuja ja siellä oli yksi trubaduuri, joka säästi minua jongleerausnumeroissa ja hän sanoi esityksen jälkeen semmoisen palautteen mulle, että tästä ei enää esitys parane. Semmoisen huippupalautteen antoi mulle ja minä olin, että vau, wow, että oho, että mitenkin se tämä näin hyvin meni ja sitten mä ajattelin, että tätähän voisi tehdä enemmänkin. Ja sitten Alberto muuttui aika nopeasti Alfrendoksi, vähän niin kuin Alfriend, Al-ystävä. Mä ajattelin, että no tämähän on loistava nimi. Ja silloin 2006, kun oli vähän pirstaleista ja kaikenlaista siinä elämässä ja Alfriend oli jo syntynyt, niin sitten mietin, että mihinkä minä haluaisin keskittyä. Ja sitten päätin, että keskityn lasten taikuuteen ja Alfriendoon. Ja 2007 syksyllä, kun muutettiin perheen kanssa Kuopion Savonlinnasta, niin sitten aloin freelancerina kiertämään. Ja ensimmäiset keikat oli täällä Kiuruvedellä ala-asteella, kävi koululla esiintymässä. Ja Kiuruvesi liittyy monessa kohtaakin. Niin kuin. Täältä on kaikki lähtenyt ja tänne aina palaa. Vaatteko sieltä? No kuvaaja voi ottaa siitä yhden kortin. Noin. Ja katsokaapa se kortti ja älkääpä näyttäkö minulle. Ja sitten voit laittaa tuohon puoleen väliin pakkaa sen kortin siihen niin. Ja nyt sitten tehdään pienet sekoitukset, että saadaan korttipakka hyvin sekaisin. Ja älkää sanoko, mutta muistatteko nyt sen kortin? Joo. Millä pienet sekoitukset? No kyllä se on se ilo. Että, ja myös sanomaan elämän tärkeistä asioista. Että esityksen sisältö aina vähän rakentuu sen tilanteen mukaan. Koko perheen tapahtumissa fokus on selvästi siinä ilossa ja hyvän mielen tuottamisessa. Ja tavallaan minä saan siitä valtavasti energiaa, mutta joskus on kysytty, että miten sinä jaksat samoja juttuja ja samoja temppuja esittää niin kuin 1000 kertaa. Ja itsekin olen miettinyt sitä, että miten sitä niin kuin jaksaa, mutta että kyllähän se on se lasten niin kuin vilpitön ilo. Että sehän on niin kuin semmoista tosi aitoa, intensiivistä vuorovaikutusta niin kuin meidän välillä. Että jotenkin mä ajattelin, että niitä lapsia ei voi pettää, että jos ne kirkas silmäisesti tulee, että jes, taikuria katsomaan, niin vaikka olisi vähän väsynyt olo tai minkälainen vaan, niin kyllähän minä saan siitä energiaa, että vau, wow, ne on tullut minua varten tänne, että aina niin kuin 100 lasiin lyödään sitten ja haluan antaa niin kuin kaikkeni joka kerta heille. Voi olla, että siinä vähän vaikutusta kuin omia lapsiakin, niin suhde lapsia on ehkä erilainen kuin aikaisemmin silloin, kun ei ollut vielä omia lapsia, mutta että kyllä jotenkin minulle se on ollut niin kuin semmoinen hyvä kohderyhmä, että mulla on pääkohderyhmänä 0-12-vuotiaat lapset, kenelle esinyn, ja se on sitä minun ominta aluetta. Toki jos pyydetään, niin esinyn aikuisille, ja täällä Kiuruvedelläkin olen hotelliravintola Peltohovissa muun muassa esiintynyt aikuisten tilaisuuksissa, mutta lapset on se pääkohderyhmä ja heille niin kuin ilon tuottaminen. Ja myös sitten niin semmoinen niin kuin mielenkiintoinen asia, mitä ei ehkä ajattele, niin yksi lastenteatteriohjaaja Helena Antonen sanoi, että hän tekee lastenteatteria siksi, että hän haluaa vahvistaa lapsen ja aikuisen suhdetta. Että esitys, lastenteatterin esitys, että siinä olisi aina vähän jotakin ajatuksia myös aikuisille, että ne aikuisetkin viihtyis. Että kun tulee perheet sinne esitykseen, niin että ne ei vaan aikuiset niin kuin räpläisi sitä kännykkä, että no niin, kattokohan lapset esitystä. Vaan että siinä, että ahaa, että sehän oli mielenkiintoinen juttu. Sitten lapsi huomaa siinä Maija 8, että wow, isäkin on tässä mukana, tai että äiti on mukana tässä esityksessä. Ja tämä on meidän yhteinen kokemus. Pieneltä osaltaan pystyy vahvistamaan myös sitten esiintyjä sitä aikuisia ja lapsen suhdetta. Ja se on tärkeä asia. Toki se on niin kuin pieni osa, mutta että pienistä pisaroistahan tulee joki ja sitten sieltä iso joki laskee ison meren ja siitä avautuu isot näkymät sitten. Että kyllä se myös on
minulla niin kuin yksi tavoite, että oikeastaan se ilon tuottaminen ja sitten se, että pystyy pieneltä osaltaan vahvistamaan aikuisen ja lapsen välistä suhdetta, että se olisi heidän yhteinen mukava kokemus koko perheen ja isovanhempien sukupolvien niin kuin välinen juttu. Maailman pisimmälle miehelle maailman pisin mies. Lapset on niin kuin aitoja, oli ne sitten Barcelonasta tai Laihialta tai Kiuruvedeltä. Että en minä siinä kyllä, että se on jotenkin se vilpitön suhtautuminen elämään, että ehkä sitten se kulttuuri ja ympäristö ja ne arvot sitten alkaa pikkuhiljaa sieltä aikuisten kautta sitten vaikuttaa, kun kasvetaan, niin sitten ehkä tulee niitä niin kuin muutoksia. Että minun mielestä, kun on just miettinyt, kun puhutaan, että onko ne Pohjanmaalla vähän niin kuin jäyhempiä ja mitenkä savolaiset, että toisaalta lupsakoita, mutta toisaalta vähän niin kuin kyräileviä, mutta enemmänkin se on niin kuin tavallaan, että minkälainen fiilis esityksessä on, niin se on kiinni sitä yleisömäärästä. Että jos on niin kuin 100 ihmistä, stand-up-koomikothan sanoo hienosti, että yhtä ihmistä on paljon hankalampi naurattaa kuin 100 ihmistä. Ja se on minun mielestä totta. Että jos on niin kuin vähän porukkaa yleisössä, niin sitten joutuu hyvin varovasti ja silleen lähtemään ja pyrkiä saamaan sen positiivisen flow, koska sieltä sanoo, niin kun monesti ujostuttaa tulla siihen, että jos on vaan vähän sitä yleisöä ja uskalletaanko me osallistua ja mitenkä näin. Ja sitten jos yksi sanoo, että en minä uskalla tulla avustajaksi, ja sitten toinen ei, niin siinä helposti lähtee semmoinen negatiivinen pallo. Sitten taas kun on 100 ihmistä ja yksi lähtee innolla mukaan ja toiset ja tulee semmoinen niin kuin joukkohurmos sitten siihen. Että se on, niin kun, että enemmän määrittelee minun mielestä se niin kun määrä, kuin että missä paikkakunnalla ollaan esiintymässä. Siihen niin kun fiilikseen ja siihen, että mitenkä ne lapset lähtee mukaan ja mitenkä he niin kun reagoi. Tehdäänkö me sitten isosiskolle vielä kukka? Äitille! Ihan tarkkoja suunnitelmia ei koko loppuelämäksi ole. Kyllä mä oon ajatellut, että 50 vuotta olisi hyvä tehdä ja semmonen niin kuin visio on 50-vuotisjuhlakiertueesta. Että jos luoja suo, että lapsen lapsiakin vielä tulisi, niin minä oon ajatellut, että Kiuruvedellä tietysti maailman ensi ilta torilla ja sitten lapsen lapset olisi siinä, että missä se ukki, että piti olla se 50-vuotisjuhlakiertue ja sitten alkaisi kuulua fot, helikopteri laskeutui siihen Kiuruveden torille. Minä rollattorilla tulisin sieltä ja siitä lähti kansainvälinen taikashow käyntiin. Että semmosia visioita on sinne. Vähän rauhallisempaa tässä heinäkuussa ja sitten elokuussa lähtee enemmän ne kouluesitykset ja muut kiertueet käyntiin. Että tämän loppuvuoden minä kierrän vielä aktiivisesti sillä 10-vuotisjuhlaesityksellä. Ja sitten ensi vuonna todennäköisesti keskityn siihen liikenneturvaesitystaikaavaan. Ja jonkin verran on tämmöisiä vuorovaikutuskoulutuksia semmoisen tiimihengen kautta alkanut vetämään myös. Että mikä on sitä vähän minun sitä vanhaa elämää, että kun toimin teatteri-ilmaisun ohjaajana, että se myös kiinnostaa, että saada minkä tavallaan, minkä takia minusta on tullut niin kuin taikuri ja mitä minä olen saanut esiintymisellä teatterilta, että minä olen saanut leivän, mutta myös niin kuin hyvän elämän, että elämän laatua se on parantanut, että pystyy olemaan rennosti erilaisissa tilanteissa ja juttelemaan ihmisten kanssa, niin sitä haluan myös muille. Että meillä suomalaisilla vähän ollaan huipputyyppejä, mutta että ehkä se meinaa vähän niin kuin hankaloittaa meidän elämä, että ei uskalleta puhua tunteista ja ottaa kontaktia ja mennä kysymään ja olemaan rennosti erilaisista tilanteista, että turhan niin kuin jännitetään.
Ja sitten, että, mutta että näillä niin kuin pääsapluunahan mulla on, että todennäköisesti jatkan kiertämistä, että sitten 2019 vuonna sillä liikenneturvaesityksellä jatkan koulujen kiertämistä. Ja näin. Toki on pyrkinyt vähän niin kuin, että en ihan hulluna, että 60 000 kilometriä mulla saattaa tulla vuodessa sitä ajamista, niin että olisi pikkusen lähempänä ne keikat, että sitten lasten kanssakin kerkeisi olemaan. Mutta että rytmi mulla on aika hyvä, että kyllä mä jonkin verran keikkailen edelleen niin kuin viikonloppuisin ja iltaisin, mutta että pääsääntöisesti niin kuin viikolla, että sitten pystyisi olemaan lasten kanssa viikonloppuisin ja olisi syyslomat, hiihtolomat ja kesälläkin lomaa ja näin, että niin lasten koulurytmin mukaan menisi elämä sitten. Pystyy myös perheisän roolia hoitamaan tyylikkäästi. Hyvä. Nyt tuli huivamäärä materiaalia. Mistä tulee maailman parhaat taikurit? No kyllähän ne Suomesta tietysti tulee, että nyt tähän on Siilinjärvellä muun muassa kasvamassa maailman paras taikuri Hannu Juntunen, tämmönen nuori taikuri, oli Euroopan mestaruuskisoissa nyt viidesköhän oli. Ja Jorma Aireksinen Nilsiästä, itse asiassa oikein vastasi tietysti, että Savoistahan ne tulee maailman parhaat taikurit, että Jorma Aireksinen aikoinaan voittanut MM-bronssia ja sitten Karvohan se voitti maailman mestaruuden lavataikuudessa minun mielestä tuossa hiljattain. Että mutta toki on muuallakin maailmassa hyviä taikureita. Suomessa on hyviä taikureita, mutta on muuallakin. Että tietysti Amerikassa ehkä ainakin on saatu hienosti lanseerattua. Että sehän myös on se, että kuka on oikeasti paras ja sitten mitä yleisö luulee, että kuka on maailman paras. Että sehän on sitä niin kuin tärkeä taito myös taikureilla ja kaikilla esiintyvillä taiteilijoilla, mikä minä luulen, että monella on akilleen kantapää. Että itse asiassa kiuruvetinen näyttelijä Ismo Apelhan tästä todella hyvä esimerkki. Ja minä fanita Ismoa tosi paljon, että hän minun mielestä hienolla tavalla yhdistää niin kuin taiteen ja bisneksen. Mikä on tosi tärkeää, jos sinä meinaat leipäsi siitä saada. Niin on tärkeää, että myös yleisö tietää, että olet tämmönen hyvä taikuri, kun Alfredo on esiintymässä ja Ismon tapauksessa sitten teatterijutut ja muut. Että sehän oli huikea, että heillä oli 18 000 katsoja esimerkiksi Iisalmessa Koljuvirta-teatterissa Tuntematonta sotilasta viime kesänä katsomassa. Että sehän on ihan älytön teko.
Minkälaisia jotakin hauskoja muistoja matkan varrella on? Onko tapahtunut jotakin semmoisia kommelluksia tai mukavia? No, kaikenlaista mielenkiintoisia juttuja. Yksi esimerkiksi oli semmoinen, että mulla oli semmoinen ensimmäinen auto, Nissan Sunny. Hyvä bensa-auto, semmoinen vähän ajettu. Ja olin menossa tuonne Luumäki Ruokolahti akselille, Kuopiosta lähdin keikalle, oli 2008 vuotta, elettiin silloin kevät, niin se oli maalis-huhtikuuta, semmoinen kevätkiertue, viikon rundi oli siellä. Ja sunnuntaina oli auto vähän nakuttanut ja sitten silloinen puoliso, niin lasteni äiti Kamilla sanoi, että pitäisikö, että haittaa, mikä tuo nakuttaminen. Minä että eikä se kyllä kai vanhat auton nakuttaja, ei tässä pitäisi mitään hätää olla. Ja minä lähdin 4 aikaa aamulla maanantai-aamuna hurraattelemaan sinne kohti Luumäkeä. Ja sitten siinä Leppävirralla, kun mennään Leppävirran kunnan ohi siitä läpi ja nousee se mäki sinne ylös, kun mennään eteläänpäin, on se 2-kaistainen. Ja siinä vähän se meno oli vaivalloista. Ja minä ajattelin, että no lyhyempä autoparkki ja nostetaan konepelti ylös, vaikka ei hirveästi autosta ymmärrä, mutta katsotaan mikä siinä on. Niin moottori oli tulessa. Että no okei, että nyt on moottori tulessa, mitä tehdään, että no sammutetaan moottoria. Onneksi oli sammutin. Ex-appiukko Rainer Fabricius on palomies ja se on ohjeistanut, sammutin pitää autossa olla mukana. Ja sitten minä sammutan sen moottorin ja sitten mietin, että okei, 4.30 kello ja pitäisi olla 9:00 ja 10:00 esitykset täydessä käynnissä Luumäellä, että mitäs nyt tehdään. Ja soitin silloiselle appiukolle, tälle Rainerille, hän asuu Juvalla, että terve, että tulit ensimmäisenä mieleen, että tämmöinen tilanne, että voisitko auttaa. Ja se oli just onneksi käynyt kusella siinä aamuyöstä veskissä ja oli hereillä ja vastasi puhelimeen. Ja sitten tuli minut pelastamaan sieltä, tuli omalla matsilla Juvalta Leppävirralle ja ajettiin se minun auto, laskeuduttiin mäkeä alas, saatiin siihen huoltoaseman pihaan se rajattua. Ja sitten Rainerin kanssa ajettiin hänen autolla Juvalle ja sitten se antoi mulle auton lainaa. Ja minä kysyin vielä, että olisitko sinä tarvinnut auton? Sä, että olisin minä tarvinnut, mutta sinä ehkä tarvitset enemmän. Ja sitten sillä Rainerin autolla heti. Missä kävit esiintymässä? Kulttuuritalolla. Että siellä oli käytännössä koko kylän lapset oli siellä päivän aikana, että siellä oli niin kuin, olisiko 700 lasta. 3 esitystä oli ja noin 700 lasta, että melkein tupaa täynnä. Että kaikki alakoululaiset ja sitten päiväkotiporukat. Se oli kiva. Kuinka paljon keikkailet ja kierrät tällä hetkellä Suomeen ja maailmaan? No minulla on keikkapäiviä noin 100-150 ja yksittäisiä keikkoja semmoinen 200 vuodessa. Ja kaiken kaikkiaan tässä 10 vuoden aikana on semmoinen 2000 yksittäistä esiintymistä tullut. Että sapluunahan minulla on semmoinen, että monesti menee just jonnekin kuntaan ja sitten päivän aikana saattaa olla niin kuin 2, 3 tai 4 esitystä. Niin kuin kierrän joko kyläkouluja tai päiväkoteja tai sitten on yhdessä paikassa, minne tulee päiväkoti- ja kouluporukat. Ja minähän kierrän pääsääntöisesti Suomessa, mutta nyt olin tuossa Barcelonankin Euroopan kiertueella, että oli ekana Rautalammilla esiintymisiä, sitten Tukholmassa Eskilstunassa ja vielä Tukholmassa ja sitten ajettiin Barcelonaan siinä. 2 lasta oli, omat tytöt Uniela ja Rauho mukana ja pikkuveli Mikko, hajeltiin sinne semmoinen roadtrippi ja sitten oli Barcelonassakin keikkoja. Että, ja tuolla Pohjois-Norjassa on esiintynyt. Käytännössä toimialue minulla on niin kuin Vatsö-Barcelona. Mutta pääsääntöisesti Suomessa, mutta että sitten Suomessa käytännössä ihan sikin sokin, että just on miettinyt, että missä, että onko joku paikkakunta, jolla en ole esiintynyt, niin varmaan muutama paikkakunta, mutta että käytännössä koko Suomen alue, että Kilpisjärvellä en ole käynyt esiintymässä ja sitten ehkä jossakin Turun saaristossa, mutta muuten niin kuin Turussa, Helsingissä, idässä, lännessä ja ihan pohjoisessa, siellä pohjoisessa on aika paljon tullut sahattua niin kuin niillä rajakaupoilla on aika paljon esiintynyt Nuorgamissa, Karikasniemellä ja siellä Ivalon Näätämössä.
Mistä se palkinto tulee tästä työstä ja onko tullut jotain kunniamainintoja tai kunniakirjoja tai tämmöisiä? Joo, mitenkö se, no palkintohan tulee sieltä niin kuin siitä lasten kirkkaista silmistä, joka on niin kuin esityksestä ja heidän niin kuin semmoista, että joskus sanoo, että jos haluatte, niin voitte tulla lyömään ylävitosen tai sitten teen esityksen jälkeen ilmapalloja, niin se on kiva, kun siinä saa sitten lapsiin kontaktia. Sitten jos niillä on jotakin kysymyksiä, voivat kysyä, mutta monesti siinä tulee, että olit kyllä paras. Tai semmoisia, että se oli se Fransuella kiva. Niin sehän on sitä niin kuin parasta tavallaan, että on löytänyt sen kohderyhmän ja pystynyt niin kuin vaikuttamaan siihen. Ja isät ja äitit on siinä, että olipa kiva ja näin. Et se on sitä parasta palautetta, mutta sitten kunniakirjoja, onko minulle tullut? No hyvää palautettahan minä olen niin kuin saanut. Esimerkiksi se liikenneturvaesitys siitä liikenneturvan kanssa, kun yhteistyössä rakennettiin se, niin kysyttiin sitten, siinä oli semmoinen 30 koulua, kun me kierrättiin, 3000 koululaista näki sen muutaman viikon aikana sen esityksen, niin he sai sitten antaa palautetta. Niin kouluarvosana kysyttiin myös opettajilta, oppilaalta siitä esityksestä, se oli 9+. Että niin kuin kiitettävä arvosana saa, että semmoista niin kuin palautetta suoraan niin kuin asiakkaalta, mutta että en minä sillä lailla, onkohan minä jotakin, en kyllä hirveästi ehkä semmoisia niin kuin varsinaisia diplomia tai mitään yrittäjäpalkintoja on niin kuin saanut. 10 vuotta niin kuin yrittäjänä on toiminut, toki niin kuin hyvin on mennyt, että yhden miehen yritys on menestynyt oikein hyvin ja sillä lailla niin kuin elämä tasapainossa, että keikkoja on ja leipää tulee pöytään perheelle itselleni ja 2 lapselle, Unielalle ja Rauhalle ja sitten on myös vapaa-aika, että kerkee olemaan lasten kanssa ja mikä on hienoa, että pystyy yhdistämään työtä ja huvia, että tytöt on ollut pohjoisen reissulla mukana ja nyt olivat siellä Barcelonassa, että sielläkin pystyy sitten niin kuin tekemään, että mitenkä se reissu esimerkiksi se koostui, niin sitten oli sitä roadtrippiä ja oli työkeikkoja ja sitten oli lomaakin siellä. Että silleen. Että en minä siinä ole kyllä mitään merkittäviä eroja. Että kyllähän minä sen varmasti olisin huomannut, että oho, että taas ollaan laihialla, että eipä nämä lähtenyt ollenkaan mukaan. Mutta ei siinä kyllä ollut mitään semmoista, että tuntuu jotenkin, että no sitten toki on niin kuin jo, minun mielestä se menee näin, että jokaisella paikkakunnalla on erityyppisiä persooniakin myös. Että sitten se on vähän myös siitä, että minkä tyyppisiä niin kuin persoonia, ja minun mielestä se on hienoa, että on myös erilaista yleisöä. Että sittenhän se haastaa myös meidät esiintyjät, että hei, että tämä on tämän tyyppinen, että nämä vähän rauhallisemmin haluat lähettää liikkeelle, ja sitten pitää kuunnella sitä yleisöä. Oho, nämä lähti niin kuin ihan innolla mukaan. Ja no ehkä semmoinen ihan pikkuinen nyt tuli mieleen, että tuolla Vantaalla oli esiintymässä kevät-talvella, kun minä olin siellä esiintymässä, niin siellä tuntui kyllä, niin kuin, että ihan villinä oli se porukka mukana, että on niissä ehkä vähän saattaa olla niin kuin, mutta onko se sitten paikkakuntaero vai onko se kouluero vai mikään, niin sitä en ihan tarkkaan osaa sanoa, mutta kyllä niissä sitten vähän aina on niin kuin eroja. Mutta toki silloinkin oli sitä paljon yleisöä, että voi se, että se oli myös sitä niin kuin joukkohurmosta.
semmonen. Mites taikureiden kielestä? Onko se yksi kansainvälinen kieli? Onko sinne semmoista? Voiko sitä ajatella, että... No, kyllä. Minä näkisin, että samalla tavalla kuin niinku jalkapallo esimerkiksi. Että kyllä se sillä lailla niinku on oma kieli. Että tuota, siinä on niinku tavallaan, jos ajattelee, että tekniikoita ja esiintymistyylejä, niin sillä lailla. Että varmaan aika paljon niinku minä luulen, että taikurit voisikin kommunikoida niinku, että ilman yhteistä. Että toki sitä ehkä sitten vähän johonkin siihen... Niinku, että päästään vielä syvemmälle, että kun aletaan puhumaan taikuuden filosofiasta tai muusta. Mutta että varmaan semmoiseen, niin kuin, että voitaisiin toisiaan opettaa, niin kuin, että aha, että sinä teet sen noin ja minä teen näin. Niin kyllä. En ole tuota ajatellut itse asiassa aikaisemmin. Että sitä jalkapallosta minä olen ajatellut, kun olen ollut siellä Barcelona-alueella enemmänkin. Ja siellä on tuota, serkun vaimo on katalonialainen, niin hänen sukulaispojat, sitten veljen pojat itse asiassa on katalaaneja ja meillä ei, minä en puhu katalaaneja, he ei puhu hirveästi savoni, tuota. Sitten jalkapallo, huomasin sen, että vau, että nyt meillä on yhteinen kieli, että syötät mulle ja sä menet vapaaseen paikkaan, minä syötän sinne ja nyt minä juoksen pystyyn ja sinä pistät pystysyötön mulle. Niin minä olin, että vau, siistiä, me kommunikoidaan. Ja kyllähän se taikuu sen samalla tavalla, että voisi just, että jos sinä olisit vaikka makedonialainen taikuri ja meillä ei olisi yhteistä kieltä, mutta sitten molemmat tehdään hienoja korttijuttuja, niin sinä näytät mulle jonkun tempun ja minä näytän, hei, että mitenkö sinä tuon teet ja sinä näytät ja sitten minä näytän jonkun ja sitten siinä niin kuin me pystytään kommunikoimaan sen taikuuden avulla.